Sitten olisi hakkipilkkiä isätelin ja konekokoluokkaa. Valkom 37. Siihen vähän tutustumassa. Eli se on sitten moottorisahaketjulla sahaus ja normaali sahalaippa. Te halkaisuterät näyttää olevan 4 ja 6 osaa, mitä tulee koneen mukana. Ja vähän aika zoomalla, mistä tätä oikein ajetaan, mutta sahaushan on tosiaan ihan hydrauliventtiilillä, eli sahan lasku, nousu ja puun syöttö, ne on kaikki, joo, hydrauliventtiilillä on kaikki toteutettu siihen, eli hydraulisahaus, eli tämähän on jo ihan pätevä kone, sillä on moneen käyttöön, jopa pienimuotoiseen ammattikäyttöönkin menisi. Ainoastaan mekaanista on puupainin. Se on käsikäyttöinen, mutta sekin nyt on aika käyttöltään sinänsä kevyt, eikä sitä tarvi hirveän kovaa tuossa painaa. Toi sahausteho ei niin kovaa ole näissä moottorisahaversioissa, mitä sitten motolaipalla ja ketjulla olevissa. Halkaisuterän korkeuskin säätö tässä on toteutettu hydraulisylinterillä, eli mekaaninen säätö on jätetty koneesta pois. Teräketjuöljy säiliö pistää ensimmäisenä silmään, mitä ne saisi kehittää vielä noihin ammattimalleihinkin yhtä helppopääsyisesti ja selkeästi nähtävä teräketjuöljy säiliö. Ja käyttövoimana tässä yksilössä on raktorikäyttö, eli raktori ulosottoakselilla pyörivä kone. Liottaa siinä jo vähän tuntumaa tähän hakkipilkkeen 37 valkomiin. Ja myylyttää tuo puupaine, kun se on käsikäyttöinen, niin kun aikaisemmin tottunut käyttämään varita, missä on hydraulinen. Niin. Tässähän olisi ihan potentiaalinen kone meille semmoiseksi kakkoskoneeksi niin, tai varakoneeksi. Niin. Pyörisi pienemmällä sähkömoottorillakin, niin ei vaatisi uusia sähkönvetoja eikä muuta. Että kuitenkin pitkälti hydraulisesti ajettava kone, niin ainoastaan tuo puupaine ja tosiaan käsikäytöllä. Eiköhän siihenkin oppisi. Mitä mieltä olet? Joo, kyllä se puu varmaan liukkuu sieltä alta melkein itsestä teistä. Tarvitse vähän painaa sitten sahauksen ajaa. Että Niin, nojaille menee melkein, että miksei meille tullut tällaista, miksi meille tuli 4.3. No onhan tähän me mitä isoa. 37 taitaa olla tämän koneen maksimipuuhalkasijat. Ei edes loppujen lopuksi paljon häviä siihen 4.3. Että on niinku tossa yksi iso vai tarvii 10?